Morjesta vaan teille kaikille, mä oon Geneevituuri ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan tänään tässä videossa me lähdetään Tallinnaan ja itse asiassa homman nimi on se, että nyt on tosiaan torstai ja me mennään siis tänään, meidän laiva lähtee 9:00, kello on nyt 6.42 ja me ollaan nyt tässä Linnatuulessa, on se nyt Hämeenlinnaa, mä en ole ihan varma. Mutta mennään sinne Helsinkiin ja sieltä satamasta sitten Tallinnaan. Ja meillä on maassa siellä Tallinnassa joku semmoinen 6 tuntia kai aikaa, mä en ole ihan varma. Sitten tullaan takaisin laivalla Suomeen Helsinkiin. Ollaan Helsingissä yöhotellissa ja sitten mennään perjantaina Lintzille ja lähdetään kotiin. Elikkä semmonen on meidän plääni. Ja ne muut lähti jo tonne sisälle, niin mäkin lähden tästä pikkuhiljaa sinne. Mutta tervetuloa mun maideihin mukaan. Toivottavasti tuutte nauttimaan, koska te yleensä tykkäätte tosi paljon näistä videoista, kun mä oon laivalla. Tai tälleen kun mä reissaan, niin te tykkäätte tosi paljon näitä kattoja, se on musta kiva, koska mäkin tykkään kuvata teille näitä videoita. Mutta ei se enempää, tästä me sitten jatketaan matkaa, koska 2 tunnin päästä se laiva tosiaan lähtee, niin täytyy sitten vähän nopeammin ehkä ajaa, että kertaa sitten siihen laivaan, mutta nähdään sitten vielä tuossa matkalla ennen kuin ollaan Helsingissä, että vielä kerran tervetuloa mukaan maideen. Kesä on loistava ajankohta AVR:lle. 10 miljoonien jättipotti, mitä jos se sattuisi oman kohdalle? Suomalaisten lempipelin Lotto on... Katsotaan löytyykö paikkoja. Siinä on kyllä melkoisen kokoinen laiva. Siinä on joku Karibian risteilijä ja kuten huomaatte, niin tuolla ylhäällä on vesipuistokin. Elikkä todella isoja hienoja. Noi kaikki pienet tossa on siis hyttejä. Tai tommosia niinku, sanotaanko, että niinku aika isoja huoneita varmaan. Ja tossa on tommonen aika hieno maalauskin. Mutta nyt me ollaan täällä Länsisatamassa ja tuolla näkyy meidän laiva. Eli me mennään tosiaan siis MS Finlandialla, Eckerlinella. En ole koskaan siellä ollut, mutta saa nähdä millainen laiva on, mutta sinne mennään ja nähdään laivassa. Tosiaan, nyt ollaan sen täällä laivassa, niin kuin olette varmaan huomannut. Tosiaan tuossa käytiin Tax Free, se on sen nimi on Tax Free, mutta semmoisessa kaupassa vähän kattelemassa, koska me vielä ostetaan, kun me tullaan tietenkin tämän päivän aikana vielä takaisin, niin varmaan sen tulomatkalla ostetaan sitten ne ostokset. Ja mä oon niin kuin tunti jo matkustettu, tässä on vielä se toinen tunti jäljellä. Ja matka tosiaan kestää 2 tuntia 50 minuuttia, että me ollaan nyt se varmaan se joku 45 minuuttia ja tunti menty tässä jo. Tässä mun puhelin on tässä laturissa, tässä alkoi olemaan akku aika vähissä. Ja käytiin myös kannella, itse asiassa aamupalaa mä en kerännyt kuvaa, mikä me syötiin, niin siitä mä en kerännyt saamaan yhtään matskua. Laivalta tulee vielä jonkinnäköisiä klippejä ja sitten tietenkin sieltä virosta tulee enemmän, sieltä tulee paljon maisemaklippiä, koska ehkä niinku just sen takia, että teitä ehkä enemmän kiinnostaa just se viro kuin tää laiva, mutta laivalta tulee ehkä vielä muutamia klippejä, mutta pysykää mukana ja katsotaan mitä seuraavasti keksitään. Nyt tosiaan saavutaan sitten Tallinnaan. Kuten huomaatte, niin tuolla se Tallinna on jo. Vähän parempi näkyy. Ja joo. Tästä tulee vielä tämmönen pikkunen kierros. No niin, me ollaan täällä Virukeskuksessa Tallinnassa, täällä isossa kauppakeskuksessa. Ja me ollaan tämmöisessä kaupamaja nimisessä liikkeessä. Eli täällä on ihan hirveästi, täällä on niinku kodin juttuja, sitten on vaatteita, leluja ja kaikkea tämmöistä. Niin se on nyt 2 semmoista ihan hyvännäköistä juttua. Mä voin itse näyttää ne. Tällaiset farkut ja sitten tommonen paita. Niin saa nähdä, osataanko ne, mutta täällä ollaan ja seuraavaksi mennään sitten jonkin vaatekauppaan ja kengät olisi tarkoitus vielä löytää, koska niitä me täällä etitäänkin tällä hetkellä. Ja joo, mutta kun nyt katsoo näitä kenkiä tässä, niin kun iskä heitti mulle läpällä, että pitää ostaa tämmöiset kengät. No niin, nyt ollaan vanhassa kaupungissa ja nyt ollaan tulee maisema.
kuvaa aika paljon. Joten nyt sitten seuraavat klipit on käytännössä pelkkää maisemakuvaa, joten nauttikaa. No niin, nyt ollaan sen käyty syömässä ja pikkuhiljaa ollaan lähdössä täältä vanhasta kaupungista pois, koska laiva lähtee 6:30 ja tosiaan me mennään sataman viereen, tuossa Tallinnan sataman vieressä on semmonen pikku marketti, missä on kaikkea krääsää, niin meidän on tietenkin pakko käydä siellä, koska tippoja löytyy sieltä ja kaikkea muutakin niin turhaa, mitä pitää kuitenkin ostaa. Ja jossain tämmöisessä krääsäkaupassa taas. Ja tossa on ihan hemmetin isoja maalatuskoja, kattokaa. On muuten todella isoja, mutta tästä me jatketaan. Nyt täältä vanhasta kaupungista ei tule enää klippejä, mutta nähdään sitten siellä satamassa, ellei tässä tule sitten jotain, ellei tässä tule sitten jotain tämmöistä petämaisemakuvaa, mutta satamassa nähdään. No niin, nyt ollaan sitten matkustettu jo puolet tälläkin matkasta, ja mä oon käynyt Tax Freessä, ja silleen, että nyt mä voin näyttää teille seuraavaksi, mitä kaikkea mä ostin sieltä Tax Freestä. Tai no, mikä video, mutta Tax Free-ostosten esittely tulee nyt sitten seuraavaksi. Eli ekana mini-oreoita. Täällä ei oo, täällä on enää vaan 3, mutta silti mä ostin mini-oreoita, mitkä on melkein syöty. Fantatölkki. Sitten on vielä toinen limsa, on Zero Cola. Sitten on Fatserin tämmönen mustikka, jogurttisuklaa. Tutti Frutti Tropical Iceland Mix. Hotellille päin, joten nähdään hotellilla.